Heipä hei! Minä olen Valme. Ja minulla on 70 subscriberia YouTubessa. Ja sen kunniaksi tämä ensimmäinen osa 50 spesiaalin Superstar Room Set Up. Nyt vaihtui seinää taas kun yskin tää. Ja mun huone näyttää tältä mun ovelta katsottuna. Ja katto on tommonen, siellä on lamppu. Sekin sanoo hei. Hieno efekti. Joo, se on tollasia juttuja. Signaleja, turhuuksia. Kaikkea mitä mä en käytä. Siinä näkyy Sound Blaster Tactic 3D rake USB. Luttaisikohan se lukee tuota tekstiä? Beyond 7.1 surround and 7.1. Noin, aika hyvä kamera. Ja tässä on siis mun ovi. Kello on ton verran. Nyt on perjantai ja mulla alkoi syysloma. Kyllä. Lähdetään. Tossa on tommonen silityslauta. Vähän vaatteita. Myös chipsiä. Tommonen pokaali. Se on stereot. Random pehmoluvun. Tommonen maski. Lamppu. Laatikko. Tommonen Xbox Online. Kuppi. Maapallo. Tai toi joku. Tuolla on yleensä hammastikko. Tuolla. Täällä löytää joku enkeli. Mä oon osannut lahjaksi. Hieno korvussa jo. Tuollainen kulkeekin. Joo toi. Mun TV. Tuommoissa oli 32-tuumainen Full HD TV. Tuossa oli karttapallo. Taas toi. Vähän tommosia. Siellä ylhäällä on random kulkkeet. USB-ratti. Videovehje, missä on myös DVD. Joku boksi, pahveja. Minun siberioitteen laatikko. Toinen Xbox-ohjain. Roxy Game Capture. Noin alta löytyy Black Ops 1. Ja totta kai joka miehen unelma. Tämmönen pauperuseeni juttu. Sen teimme. Tuo oli ostettu Ikeasta. Ihan mahtava. Mä näytän ton pisteen kohta. Peili. Hei ihmiset. Mä näyttäisin. Hei ihmiset. It's me. Farkut. Se on ihan vinossa. Oipa niinku tän vuoden kalenteri. Vähän kartaakin. No nyt se on. Laitetaan tästä vielä. Tässä on tällaista säätöä. Se kuuluu joka video. Sitten vaan läpi. No. Ja me elämme tässä päivässä. 10.10.2013 Aleksis Kiven päivänä. Minä, Valme, sain 50 subscriberia. Kiitos teille. Siinä on tommonen One Piece juttu. Kattokaa mikä sää siellä on. Syksy on tullut. Tällaisia lehtiä. Autotie. Tossa on verho, koska toi on ärsyttää ikkuna. Se on mulle tommonen käsinkkäpöllö. Sieltä se vilkuilee. Se kattoo noiden video keksiä. Niin, tossa on toi pieni. Eiku tuo ikkuna. Niin se enää on se verho juttu usikki. Toikin on vaan puoli paskassa. Mun sänky. Ja roskis. Mä nukun tässä. Siellä on töpseli. Tässä on mun kaappi. Taas me nähdään. Kaapista löytyy pelejä. Kai possu, säästöpossu.
leffa ja juttuja näppäimistä näkyy siellä. Tuossa on jotain DS-juttuja. Tuossa on Mikropekka 2. Wii. Gamecube. Siihen Wiihin 2 kapulaa mulla. Täältä löytyy kaikki noit viuhat. Xbox PlayStation 3 tuolla taulu. Tää piuho ja tossa on taas yksi tommonen töpseliviri. En tiedä näkyykö se hyvin. Ja tuolla on sitten viimeinen. Last One. Tässä on mun pöytälaatikot, niitä mä en rupea näyttää. Mutta sitten mä lähden. Yli mä voin näyttää, se on kaikkea shaissa. Mun pöydän alla. Laatupaikka. Sitten täältä mulla valtakunta on tuolla alle. Tästä tulee ihan random video. Mä en asialle tee mitään, mä tykkään tehdä random videoita. Siinä on aikoinen ikkuna ja se näkyy mun sähköposti. Juttu. Alnaattori. Mitä siellä näkyy? Mitä siellä näkyy? Tarkenna. Nyt. 50 tilaa ja kohta mä painan tosta nappulasta. Ja lataan tän videon. Ja rupean kohta editoimaan. Video ei ole käyttöispahoittelumme. Siellä näkyy kaikkein hienoja. Sitten tässä on mun kone, tämmönen Asusin läppäri. Tässä on Intel Core i7 Nvidia GeForce GTX 635. Sitten randomisoitsija. Siinä on SteelSerious juttu. Tuollainen hieno piuha. Minä mä pidän yhteyttä tonne tuon välissä. Siinä on mun hiiri. Logitech G300 olisiko ollut. Mun puhelin, linkkari. Pelamppu. Toinen lamppu. Avaimen perään. Lasit. Mä en tiedä miksi noin tuolla. Kynnyssakset. Säästöpossu. Musta tuntuu, että se on ei. Ja tommonen. Sitten katsotaan yksi juttu vielä. Ja tässä on mun uudet kuokkat. Sound Blaster Tactic 3D Ragi, jonka paketin näitkin jo äsken. Eläintä on hieno juttu. Hetkinen. Mennään tietokoneeseen. Mä väritän, jos taas täältä kuuluu ääniä. Mennään ominaisuudet. Katsotaan näitä statseja. Et mä voin katsoa sen ramimäärän. Koska mulla on Windows 8. Niin, rami on 8 GB. Intel Core i7. Siinä. Ja statsia. Valle. Ei paska. Mä en tiedä mun tuotetuloksen. Mutta vähän sensurointia. Mutta tämä oli ensimmäinen osa mun 50 spesiaalista. En tiedä etteikö Oi, tai mä tein ainakin toisen. Vielä helvettiin mun striimissä. Kiitos kun jaksat katsoa tän 10 minuutin säätöjutun. Minä olen tosiaan valmiina. Tai mun jos tykkäät tilaa. Kommentoikaa muita videoita ja tykkää niistä ja se olisi sitten hei hei.